Terve kaikille, Jartstapsa täällä ja tervetuloa mun ensimmäiseen projektiin Lego Star Wars The Complete Saga. Ja pitemmittä puheitta, niin aloitetaanpas. No niin, ja tässä on tämä meidän pelin tämmönen pääpaikka, mistä me mennään kaikkialle noihin kenttiin. Huomatte tuolla taustalla kaikki 6 episodeja, ja sitten täällä on, siellä on hieno kauppa ja tommonen mihin mennään myöhemmin. Sitten on bonuksia ja tuolla on vielä yksi tommonen kanssa mihin mennään myöhemmin. Mutta kuten huomaatte, niin tää on hyvin Legomainen maailma ja kaikki hahmot on Lego-ukkoja. Varmaan pystyy jo pelin nimestäkin Lego Star Wars, ei Star Wars. Vaikka kyllähän, no periaatteessa voisin olla pelaamassa näitä videopelejä, vaikka niitä omistakaan. No, mutta siis nyt käydään tässä ennen kuin ruvetaan pelaamaan varsinaisesti, niin käydään ohjainkomennot nopeasti läpi. Eli meillä on Xbox-ohjaimella, kun mä nyt tätä pelaan. PlayStationilla on käytännössä samat. Nyt mä en muista, Viilläkinköhän tätä taisi olla, siitä mä en tiedä, että mikä on ne samat. Kai sinissäkin jotakin samaa, kun mulla on Viillä 2 Lego-pelejä. No. Elikkä siis meillä on vasen tatti tai D-pad. Mä käytän tällä hetkellä vasenta tattia liikkumiseen. Ja niin, että kumpaa tahansa voi käyttää, jos se D-pad oikein tunnu semmoiselta luontevalta, niin voi käyttää tattia ja toisinpäin. Jos tatti ei tunnu luontevalta, niin voi käyttää D-padia. Sitten meillä on oikea tatti, josta on tämmöistä pientä kameraohjausta, tässä ei. Tässä kamera on käytännössä, se on aina samalla etäisyydellä ja suunnilleen samalla kohdalla, sitä voi vähän ohjata. Mutta ei paljon. Siellä on meidän hieno bändi, joka soittaa hienoa musiikkia. Episodi 4. Alkuperäisestä Tähtien sodasta, jonne mekin mennään jossain vaiheessa. Sitten meillä on nämä kirjainnäppäimet. Aasta hyppää. Jos painaa A:ta 2 kertaa, niin tekee kaksosypyn. Ja tietysti PlayStationissa A:n paikalla on X. Tai rasti, kummaksi sitä nyt haluaa sanoa. Varmaan rasti olisi parempi termi, koska ne on kaikki muotoja, niin X kirjainselin joukossa olisi vähän outoa. Sitten meillä on X-nappi, joka on PlayStationissa 4, jos mä en muista kummipäin ne menee. Oliko Xboxin X-nappi niin samalla kohdalla kuin PlayStation, mä en muista oliko siinä 4 vai 3, että kumminpäin ne oli. Te jotka pelaatte PlayStationille tiedätte. Elikkä mä painan X kerran ja mä otan aseen esiin. Sitten mä lyön, painan X toisen kerran, niin se hyökkää. Kun meillä on miekka käytössä, niin se lyö, jos olisi laserase, niin se ampus. Tai jos me oltais lähellä jotakin tyyppiä, niin se käyttäisi jotain nyrkkäjä aseena. Tai sitten enemmän kuin nyrkki, enemmän silleen vaan slap. Vai niinku silleen läimäyttää. Ja sitten, jos mä painan Xää niin kun peräjälkeen 3 kertaa silleen hienosti, niin tulee tämmönen kombohyökkäys. Josta toi viimeinen tekee kaksinkertaisen vahingon. Sitten meillä on, mä painan X:n pohjaan, niin se tekee tämmösen torjuntaliikkeen. Ja silleen, jos suhun osuu valosapeli, tai normaali valosapeli-isku, tai laserammus, niin se ei tapahdu yhtään mitään. Mut jos suhun osuu kombohyökkäyksestä tuo viimeinen, se menee läpi tosta puolustuksesta. Tai sitten joku Jedi-ritarien hyppyhyökkäykset, jotka on ykkösypyllä tämä, ja kaksosypyllä tämä, nyt toi kyllä kuolee, koska tää tekee alueellista vahinkoa, joo. Nyt mä aloitin hienon taistelun. Tässä pääsen samalla demonstroimaan. Pääskö? Pääs. Omatko nyt se hakkaa mun valosapeliä, ei kuitenkin järkevää, koska jos se on laseria, niin se menisi kädestä läpi. Mutta ammupas nyt. Hyvä. Hyvä. Kato nyt, ei meillä ei tuu vahinkoa. Ei tuu hienosti vahinkoa. Mä teurastaa koko ajan toisiaan, lopettakaa nyt. Mä haluan demonstroida, mä haluan käydä tutorial läpi loppu. Niin, eli nyt jos sitten meillä on ase. Ja mä painan B:tä ilman, että mitään muuta tapahtuu.
tai mitään muuta voi tapahtua, niin se vaan laittaa aseen pois. Ja sama on laserammushahmoilla. Mut sit on pari hahmoa, jolla ase on koko ajan, että sitä ei voi ottaa pois eikä sitä voi laittaa pois. Se ase on koko ajan käsillä. Ja sitten tietysti jollakin hahmolla ei se ole asetta eikä ne pysty hyökkäämään. Pitää muuten vaan olla 1 tai 2. Mä en muista. Tietysti sitten robotit ei tietenkään voi lyödä. Ne onkin ihan omansa. Sitten jos me painetaan B-tä, kun on tämmönen homma, että tuo kimaltelee tommonen kuppi, mä menen sen lähelle, niin siihen tulee tommonen vihreä rinkula ympärille. Jos mä painan B:n pohjan tässä, niin se käyttää siihen voimaa ja siirtää sen tonne. Ja mä en siis tee millään niinku liikkumisrapeilla yhtään, että se menee automaattisesti tonne. Että myöhemmissä peleissä niin... Tai no Lego Star Wars, sitten Lego Star Wars 3, jonkunlainen ohjaus siinä, että sä pystyt siirtämään sitä. Et se ei ole niin lineaarista, että siinä voi mielivaltaisesti siirtää. Et siinäkin kun se rakentaa jotkut portat, niin siinä saa palkkeja, jos sen tekee niin kun, silleen oikein hienosti. Ja nyt tästä tämä kun mä ton rakensin, niin se on toinen B-napili, eli jos huomaat tommosia jossakin, missä tahansa, jos tommosia leikopalikoita hyppii, niitä voi rakentaa. Ja rakentaminenkin tapahtuu sille, että menee siihen viereen ja painaa B:n pohjaan. Ja jos sä saat osuman voimankäytön tai rakentamisen aikana, niin silloin se pitää aloittaa alusta. Äänestän tässä. Mitä tuo teki? Pomppas vaan. Ja nyt tästä kun me tuhottiin tää, niin saadaankin hyvää aasinsilta tähän pelin rahaa, eli huomaa, että mä keräsin tämmösiä Lego-nappeja, ne on pelin rahaa. Noi harmaat, mitä mä nyt tässä kerään, niin on 1 on 10. Sitten, olisiko huomasin, että mä nappasin pari semmoista kultaista tossa äsken, niin ne on 100. Ja sitten siniset on 1000 ja violetit, joita ei peruskentissä on todella vähän, mutta sitten bonuksista voi löytyä enemmänkin. Ne on 10 000. Mutta nyt siinä taisikin olla kaikki nämä pelikomennot, mä en nyt keksi. Ei kun niin, tietysti tässä on vielä tää Y-nappi. Sen olisi kyllä voinut kertoa myöhemminkin varmaan, tuossa kentässä olisi voinut selittää, mutta jos mä menen tämmösen hahmon, jolla mä pystyn pelaamaan, tietysti näillä ei pysty. Jos mä menen semmosen pelattavan hahmon viereen ja painan Y:tä, Kenobi, älä juokse karkuun. Mitä se tekee? Kenobi. Oot sä sekaisin? Niin jos mä painan Y:tä sen vieressä, niin se vaihtaa. Täällä on ilmeisesti joku paha. Näistä ei voi tietää näistä, että ketkä on hyviä, ketkä on pahoja, koska noilla Jedi-ritareilla on tietokoneen ohjaamilla on ase esille, eli täällä on joku paha. Mutta kun se ei tiedä kuka se on, pitäis vaan teurastaa nämä kaikki, mitä mä yksilöitä siihen. Niin nyt mä pystyn Y:tä painamalla vaihtamaan 2 hahmon välille. Ja nyt kun mä tässä siinä taisi olla kaikki, niin mennään tästä ensimmäiseen episodeen, eli episode 1 Pimeä uhka. Ja tässä on, tästä varmaan voi saada semmosen tonnin, jos mä saisin, niin pystyis näyttää minkä näköinen se on ihan Lego maailmassa. Tuiskoks? Joo, tässä, siinä on tonni. Huomatta se oikein kimaltelee hienosti tietää, että se on tonni. Tosta vielä violetin 10 000, mistä ei vaan nyt pysty näkemään. Nyt tässä kun meillä on tässä on yksi episodi, eli meillä on 6 kenttää ja bonuksia. Tässä on ihan hirvittävästi bonuksia. Kun on tietysti episodessa on omat bonukset ja sitten on vielä ne episodien ulkopuoliset bonukset, joita on kanssa 6. Tässä on ihan hirveästi bonustavaraa, jos jaksaa pelata ne kaikki. Mutta nyt melkein mennään ensimmäiseen kenttään, että se on ainut auki oleva, jos on punainen, niin se tarkoittaa, että se on lukossa, sitä ei voi vielä tehdä, sille ei voi tehdä mitään. Eli meillä on vasta ensimmäinen luku, eli luku auki, luku 1 neuvottelut. Ja nyt jokaisessa kentässä, kun te menette tommoseen, niin tulee tämmönen näkymä. Eli meillä on ainut mikä tällä hetkellä voidaan pelata on tarinamuodossa, eli siinä on välinäytökset ja määrätyt hahmot, eli tässä tapauksessa Qui-Gon Jinn ja Obi-Wan Kenobi ja sitten yksi muu, en spoilaa vielä kuka se on, tai mikä se on. Sitten meillä on vapaa pelimuoto tuossa sen alapuolella, just näkyy free play. Ja se on tummennettu, että sitä ei voi valita.
se on silleen, että se on kenttä, mutta siinä ei ole välinäytöksiä. Tässä kenttä on sama, mutta siinä ei ole välinäytöksiä, ja hahmot voi olla mitkä tahansa. Voi millä tahansa hahmolla pelata, ja suuri osa kerättävistä tavaroista voi jostakin kentistä löytyä ainoastaan sille, että ne pitää vapaapelissä. Niitä ei voi tarinamuodossa saada millään tavalla. Ehkä jollain saa glitchattua itse jotenkin, mutta mä semmosia rupean etsimään, että jos oikeesti pystyis glitchaamaan itsensä vaikka jonkun oven läpi. Ja sitten ton Freeplay alapuolella on sitten challenge, eli haasteet, ja siinä on... Niin. Siinä on aikaraja, ja sun pitää siitä kentästä etsiä 10 sinistä minikit-kanisteria. Mä en kun mä päästään tuohon kenttään, niin mä näytän minkälaisia ne normaalit minikit-kanisterit on, niin saatte hyvän kuvan siitä, että minkälaisia ne on ne haaste minikit-kanisterit. Ne on vaan semmosia sinisiä samanlaisia. Ja niin, se on varmaan ainut asia, mitä mä en tässä projektissa tuu keräämään, eli nuo haasteet. Mä kaiken muun ajattelin kerätä, että kaikki kultapalikat ja kaikki perusminikitit ja kaikki muut. Mutta nyt tässä on varmaan aika hyvä aika, tässä on 11,5 minuuttia mennyt selitystä, niin mennään kenttään, niin päästään vähän eteenpäin tarinassa. Ja jokaisen kentän alussa nyt tässä tulee tämmönen hieno scrollausteksti, jota ei todellakaan ole pakko lukea, että huomatte nyt tuolla yläällä vilkkuu press start, eli jos mä painan startteen, niin se alkaa tää kenttä. Mutta no en tiedä, varmaan voin jättää tän tähän, niin saatte, jos haluatte, niin saatte lukea. Mutta ei tässä ei paljon. Tää on itse asiassa varmaan just tasan tarkkaan se sama teksti kuin mikä on sen elokuva alussa. Eli kertoo sitä, että niin tosin siitä on poistettu jonkun verran, että se oli Supreme Chancellor Valorum. Valorumia ei tässä pelissä ole minkäänlaisena hahmona, että se vaan on semmonen tuntematon ylikansleri. Eli tässä varmaan, no en muista näkyykö se jossain välinäytöksessä vai ei. No pitkään kun mä oon näitä ensimmäisiä kenttiä pelannut tarinamuodossa. Ja sieltä me tullaan ilma-aluksella Kenobi ei pysy mestarinsa perässä. Jaa, mihinkä se nyt lähtee? It's an ambush! Niin, kun ne leikoukot ei kuulu sinne räjähyksessä. Hetkinen! Näinkö mä just ne ois vasta niin tullut siihen sen räjäyksen jälkeen, että ne ei näkynyt siellä ennen kuin toi oli tippunut alas toi koppi. Voiko puhua kopista? No mä puhun kopista. Niin se olisi vasta silloin ilmestynyt siihen silleen puff. Et ne ei niinku ollut siinä. Täytyypä jossain vasta tarkistaa, että oliko se oikeesti se. Koska se on ihan aika hauskaa. Cheap animations. Täällä on halpaa animaatiota. No tosin tää on kohta 10 vuotta vanha peli muistaakseni. Mä muistan, olikohan tää 2007 vai 2009. Täytyy sekin varmaan katsoa. No, mutta nyt mennään tähän kenttään itteensä, eli huomasitte, kun mä tuossa äsken keräsin rahaa, niin tohon minun ja Kenobin portrettien väliin tuli tommonen palkki, joka muuttuu mustasta kultaiseksi. Se on tässä pelissä, se on tämmönen True Jedi-palkki. Jokaisessa kentässä on yksi semmonen. Jokaisessa kentässä on yksi semmonen, se täytyy rahalla saada täyteen, jotta saa sitten kultapalikan. Ja, anteeksi. Röytäsin tossa. Jokaisessa kentässä on sitten 3 kultapalikkaa ja yhden saa just tuossa True Jedistä, sitten yhden saa kun pelaa tarinamuodossa. Ekan kerran kun pelaa vapaa-pelimuodossa, niin siitä ei saa kultapalikkaa. Minkä takia sais, koska se on ihan liian helppoa. No ei nää kentät kyllä mitenkään vaikeita oo sinänsä. Nää on Lego-pelit on hirvittävän yksinkertaisia. Ainakin nämä vanhemmat, että sitten kun tietysti kun enemmän niin pystyy tekemään, niin tietysti tehdään haastavampia. Että tietysti Lego-sormusten herra, mikä vasta nyt tässä vähän aikaa sitten tullut. Niin se onkin jo, muistaakseni mä oon tällä hetkellä sitä pelaamassa, koska taas pelaamassa läpi, koska se on, onko mä sen 4 kertaa nyt pelannut läpi, vai 4 tai 3 kertaa pelannut läpi ja 5 on menossa. Mitä kun aikoin tuossa äsken tuossa volti hienosti. No. Jedi tekee kaikenlaista. Mutta no niin, nyt tässä on siis ihan perusminikitti, minkä saa kentästä.
Elikkä se on tämmönen valkoinen. Ja toi valkoinen osa on sininen niillä haasteminikiteillä. Ja nyt mä näytän, että mikä... Sieltä jos niin... Kenobi pois eestä. Hyvä. Niin huomataan, että perustorjunta, niin se laserammus sinkoo minne sattuu. Se voi mennä kattoon tai lattiaan tai seinään. Mutta jos mä onkin silleen, että mä painankin X just oikeaan aikaan ennen kuin se osuu muhun se laserammus, niin se kimpoo suoraan takaisin viholliseen. Tuo on semmonen hyvä tapa, miten voi... Nyt pääsee... Hyväkin kun... Pääsee puhumaan näistä powerupeista. Eli tässä pelissä on tämmösiä powerupeja. Mä muistan, että onkohan nää missään pelissä tämän jälkeen tämmöset powerupit, että ne on tämmönen yhden pelin taktiikalla, ei yhden pysäyksen taktiikalla, yhden pelin taktiikka, että ne antaa väliaikaisesti erilaisia poweruppeja, esimerkiksi kuolemattomuus, ja huomasin, kun mä keräsin rahoja magneetilla, niin semmonen, ja sitten on kaksinkertainen vahinko kaikilla, ja varmaan kaikkea muutakin. No nopea rakentaminen, nopea voimankäyttö, kaikki semmoset. Ja nyt tässä on se hahmo, josta mä puhun, että pystytään ottaa tää droidi TC-14, joka oli siinä välinäytöksessä. Se on... Niitä, jos on näissä ekoissa kentissä yleensä, niin... No en tiedä, tää on ainut kenttä, missä niinkun... Tavataan hahmo kesken kenttältä, tavataan uusi hahmo kesken kenttältä, tietysti vanhoja episodissa, tai parin kentän päästä onkin semmoinen, että vanhoja tuttuja hahmoja tulee myöhemmin mukaan loppukenttään. Mä en muista, että oliko missään muussa kesken... Ei kun niin tietysti! On tyhmä. Episodin 4 on yksi semmonen kenttä kanssa. Mitä toi Qui-Gon tykkää koko ajan tämmösiä outoja pomppuja? Täällä ylällä on minikitti, mutta Jediillä ei pysty hyppää tarpeeksi korkealle, niin me ei saada sitä tässä. Sitten mennään tänne. Täällä on taas yksi minikitti, jonka me voidaan saada. Tuolla on kanssa jotakin, mitä me ei voida saada. Meiltä puuttuu oikeanlainen robotti. Ammu nyt, kiitos. Niin, sitten. Kenobi ei koskaan tuu tänne. Lisää droideja. Tästä power-uppi. Destruction! Jaa, tuli lisää vahvistuksia, kun mä sain tämmösen. Musta tuli niin ylivoimainen, että piti tulla lisää vahvistuksia. Elikkä tuhoajadroidit. Tässä on jo neljäs uusi vihollinen ekassa kentässä heti. Joo, mä pystyn näyttämään nopean voimankäyttöä tässä samalla. Ne on, kun siellä elokuvassahan on ihan ylivoimaisia, koska kun niillä on toi kilpi, niin niitä ei pysty vahingoittamaan mitenkään. Muistatte, että Qui-Gon Jinn ja ne yritti torjua ne ammukset takaisin niihin, mutta ne ei läpäissyt sitä kilpeä. No tässä pelissä ne läpäisee. Muiden hahmojen laseraseet ei läpäise, mutta niiden omat pystyy kimmottaa takaisin tästä niitä niin voi mennä lyömään valosapelilla, niin se kilpi saa vahinkoa. Mä en tiedä, ei se varmaan ihan maailman järkeviä asia ole tehdä. No siinä on meidän Troyeri, se on se 31 000. Mun mielestä se on aina niinkun... Se on aina eri luku jokaisessa kentässä, että... Jos kentässä, jossa on vähän enemmän rahaa saatavilla, niin se on tietysti isompi lukema. Mun mielestä tässä olisi ainakin järkevää olla niin. Ja sitten jossakin se voi olla paljon pienempi lukema, koska jos rahaa on vaikeampi saada ja jos rahaa menettämisen mahdollisuus on suurempi, esimerkiksi jos sä tiput alas, niin... Ne on silleen tasapainottaa sitä hyvin, että se ei ole niin helppo, se ei ole liian helppoa, mutta ei myöskään liian vaikeeta. Leikopeliä ei tarkoitus kovin vaikeita olla, että... Jos haluaa vaikeita pelejä, niin niitäkin on olemassa, mutta ei leikopeliä ole tarkoitus olla vaikeita. Ja nyt, kun me ei päästä vielä... Tuolla tuossa meidän alus, me päästä karkuun, mutta niin... Me tarvitaankin se robotti, eli meidän pitää avata tuo kilpi, mutta mä näytän teille ensin. Huomatta, että täällä ei nyt ole mitään muuta kuin rahaa, ja kohta ei ole sitäkään, kun mä oon sen saanut kerättyä. Nyt siis täällä ei ole yhtään mitään tuolla takana. Mutta kun mä astun sen napeille, seuratkaa tarkasti tonne, mistään ei tule mitään, mä astun napeille, se tulee vihollisia.
Ja vaan yhtäkkiä jotenkin materialisoitu sinne. Miten se on mahdollista? Kauppaliitolla oli joku semmonen salainen juttu, millä pystyy materialisoimaan droideja. Jos on, niin minkä takia ne sitten kuljetteli sinne elokuvassa. Niitä, miksei ne vaan materialisoinut niitä sinne planeetalle. Tai minnekään muuallekaan. Niitä on aina kuljettanut, ne ei vaan voinut materialisoida niitä jonnekin. Videopelilogiikka, eikä mitä pitää miettiä. Sitä ikinä voi ottaa selvää. Mutta nyt ennen kuin mä teen ton koodin, niin mä itse asiassa näytän teille jotakin hauskaa, että jos... Aina kun tämmöstä droidia lyö, tämmöstä Trepion näköistä, ei R2 näköisiin droideihin se ei toimi. Aina kun lyö, niin siitä lähtee yksi noista osista irti, että molemmat jalat ja kädet lähtee. Jos mä vetenkin niin tälleen yksijalkaisena, aika hidasta liikkumista, nää on hirveen hitää tästä vielä siinä Lego Star Wars 3 ne vielä hidasti näitä vielä enemmän. Se on ihan kauheita. Mutta kattokaa nyt miten se tekee sen koodin, kun se normaalisti tekee sen käsillä. Se tekee sen päällään. Tää on hauskaa. Jos mä tapaan sen. Et no. Hauskaa. Niin on, että tässä päästäänkin siitä vielä, että Jedi-radat pystyy käyttämään voimaa, että pystyy niinku työntämään droideja taaksepäin, että jos ne... Et toi ei voi kuolla sitä, mutta mun mielestä nuo kauppaliiton droidit pystyy tuhoamaan voimankäytöllä. Ja nyt tässä ei varmaan muuta ookaan, niin mennään välinäytöksen kentän loppuun. Kenobi niin jäälee itsensä tänne Lego-peleissä, niin aina silleen humoristisesti. Ja vielä tässä vaiheessa, kun ne ei puhunut mitään, niin... Tai ei niinku ollut semmoista muuta puhetta kuin ehkä semmoset äänähdykset, semmoset niinku... Esimerkiksi jos joku on vihainen tai iloinen tai... surullinen tai jotain muuta semmoista, niin... Ne oli semmoset ainoat niinkun... kommunikaatiot. Mutta sitten nyt näissä uudemmissa Lego-peleissä, niin... Oliko Lego Sormusten herra, oli ensimmäinen, missä oli niinkun ihan ääninäytellyt välinäytökset. Ja ne oli vielä ne oikeet, tai ne elokuvassa näyttelijöinä alle, että Sormusten herrassa Gandalfin äänenä on Ian McKellen ja Frodo äänenä Elijah Wood ja niin edelleen. Ja nyt kun mä pääsin tää ensimmäinen kenttä, niin huomattiin tuossa alapuolella lukee, että kaikki episodit on auki. Elikkä nyt me voitais kaikki episodit pelata ihan missä tahansa järjestyksessä, ei sillä ole mitään väliä. Me voitais vaikka pelata ne siinä järjestyksessä, missä ne ilmestyy. Siis niin kuin ajallisesti, ei siinä ei niiden elokuvien tarinan mukaan, missä järjestyksessä tarina menee, vaan siinä järjestyksessä, missä ne ilmestyy. Eli ensimmäisenä pelattaisiin episodin 4, 5, 6, sitten 1, 2, 3. Mutta mä en nyt meinaa tehdä sillä tavalla, vaan mä pelaan nää kentät järjestyksessä, mutta nyt kun ottaa huomioon, että tässä on 23 minuuttia mennyt, niin me varmaan jatketaan tästä ensi kerralla, eli ensi kerralla me mennään episode 1, 2 lukuun ja ehkä jopa 3 lukuun. Täytyy katsoa, että miten... No varmaan me kyllä ainakin 2 ja 3 päästään. Voipi olla, että päästään jopa 4. Tarkoittaa sitä, että me saataisiin tää episode niin kuin 3 episodessa. Sen sijaan, että 4. Pitäisi tulla. Ja kyllä se varmaan niin tulee käymään, koska 2, 3, 4 on aika lyhyitä kenttä, mun mielestä ne saa, jos ne vaan silleen pelaa, et ei eti kaikkea mitä voi saada siinä tarinassa. 2, 3, 4 on hirveen nopeita kenttiä. 5 on varmaan pisin. Ja 6 ei oo kovin pitkä. Niin kyllä me varmaan nää 3 jaksossa saadaan valmiiksi. Ja sitten päästäänkin jo episode 2. Et jos jokainen episode vie 3 jaksoa, niin tää on paljon nopeammin tää projekti ohi kuin mitä mä kuvittelen. Tosin tietysti kun sille myöhemmin on bonukset, niin niissä menee aika kauan. Mutta nyt siis... Elikkä tää varmaan tässä, elikkä niin... Ensi jaksossa me jatketaan episode 1 parissa. Ja mennään ainakin 2. ja 3. kentät, ehkä jopa 4. kenttä, jos se menee siihen. Mä et varmaan puolen tunnin videoita rupeat tekemään, mutta jos se nyt 20 minuuttia menee, niin voidaan palata 4. kenttäkin. Sitten jos jää vielä aikaa, niin mä 5. kenttää varmaan lähden voin selittää jotakin noita bonusjuttuja tossa. Mutta siis siihen asti, niin hyvää päivän